Näin IFK on ensimmäinen ylivoima tähän otteluun ja siitä aloitusvoitto Elkinsiltä. Suoraan kiekko Eklundille, Eklundille Pakariselle. Suora laukaus maaliin, edustava kiekko ja menee lopulta maaliin. Jere Myllyniemi on hieman ulkona tuosta tilanteesta tuon viivalaukauksen jälkeen. Ja sieltä sitten joukolla ovat IFK-pelaajat huitomassa ja lopulta kiekko on Myllyniemen selän takana. Ajassa 15-17 tämä pelin ensimmäinen maali. IFK ylivoimalla 1-0 johtoon välittömästi aloituksen jälkeen. Elkins voittaa aloituksen ja onko sama mies maalin tekijä? Katsotaan, tyylipuhdas aloitusvoitto. Eklund ja siitä Pakarinen laukoo ja Elkins, kyllä Corey Elkins on maalin tekijä. Sieltä pystyy Antti Ylösen jalkojen välistä huitaisemaan Elkins kiekon sisään. Kiekko menee kulmaan, Niinimäki syöttää Redenbachille. Redenbach ajautuu vähän ahtaaseen paikkaan, mutta saa siitä syötettyä Niinimäelle. Niinimäki tekee maalin! Taikurin Jesse Niinimäki tuo pelikansin tasoihin ylivoimalla, kun erää pelaamatta 1-24. Ainoana puolustajana Eklund Luttiselle maalin edustalla. Isot miehet Elkins ja Pietilä ovat Myllyniemen edessä. Ai, tulee laukaus! Oskar Eklund tulittaa viivalta one-timerin ja vie IFK:n 2-1 johtoon ajassa 50-30. Ja sieltä tulee Oskar Eklundille vihdoin IFK-leiristä varmasti ajateltuna vihdoin tämän kauden ensimmäinen maali. Ja tuolla Olympian jäillä toinen ruotsalaispakki Erik Karlsson tehnyt ainakin 2 maalia jo tänään. Joten nyt ottaa Oskar Eklund maamiehestä mallia. Siinä one-timer Ramstedt kääntää ja syöttö ja maalin edustalla Corey Elkins on tekemässä hyvää maskityötä Myllyniemen edustalla. IFK.